Tarunhohtoinen Ivalojoki on legenda jo sinänsä. Joen kultainen historia ulottuu aina 1870-luvun suuren kultaryntäyksen päiviin asti, mutta jo kauan ennen sitä se on ollut ja yhä edelleen on todellinen erämaajoki, jonka varrella voi kokea olevansa kaukana ihmisvirroista ja valtaväyliltä. Niin, taas mennään. 7 lähdettiin Helsingistä aamulla ajelemaan kohti pohjoista. 3 kertaa pysähdyttiin matkalla tankkaamassa sekä matkustajia että autoa. Ja illalla 12:30 aikaa oltiin sitten perillä Kutturassa. No niin, nyt päästiin perille. Ollaan täällä Ivalojoella Kutturassa. Tällä hetkellä täällä veneenlaskupaikalla näkyy tuolla taustalla noin. Oli melkoinen ajomatka tänne. Aamulla lähdettiin siinä 7 aikoihin Helsingistä ajelemaan. Ja mitähän kello olisi varmaan 11:30 tai jotain semmoista. 3 kertaa pysähdyttiin tuossa matkalla ja syömässä ja vessassa ja vähän koiraa. Koiraa ulkouluttamassa. Mut joo, siinä se nyt on sitten koko joki. Ja tossa oli muuten, kun tultiin tuota Kutturatietä, just ennen tuota siltaa, niin oli joku summeri tuossa poroaidassa, huusi niin pirusti. Mä ajattelin, että väsyneenä kerkesin pelästymään jo, että onko sieltä joku yrittämässä ohi, että mitä sitä on sooloiltu, mutta en tiedä mikä pilli siellä soi. Tuliko Daisykin mukaan? Tule juoma. Tule. Vielä täytyy illan viimeiset hetket tässä fiilistellä jokea. Ja huomenna pitäisi sitten aamulla. Ensiksi mä lähden viemään ton auton ajan tonne Ivalo River Campingiin. Sinne on semmoinen 70 kilsaa matkaa ja sit mä otan sieltä taksin ja tuun taksilla takas tänne. Tänne eli kamppeet jää tänne ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa pakkailemaan kanottia kasaan ja melomaan sitten tosta sillan ali kohti seikkailuja. Tässä on aika kova virtaus tällä hetkellä tässä joessa. Ainakin näyttää siltä, vaikkei tässä ole mitään koskeakaan edes, niin ilmeisesti vettä on satanut sitten riittävästi. Mut joo, sehän tarkoittaa sitä tietenkin, että kiviä ei ole niin paljon näköisellä. Kai se tarkoittaa sitä, että sateet on sitten takana päin. Ainahan sitä voi toivoa näin. Päätin ottaa pitkän ajomatkan päälle yhden olusen. Se varmasti unikin tulee paremmin kuin tähän semmosen vielä nautiskelee. Mites tästä nyt pääsee eteenpäin? No niin, otetaan vähän aamiaista tähän. Ennen kuin lähdetään tuonne melomaan. Tuosta vähän jogurttia. Kahvia päälle. Moro, moro! Ei ole vielä päätetty, johonkin asti mennään. No niin, no hyvä. Eikö ole? Jos on 5 päivää aikaa, niin voi vaan mennä. Joo. Thank you.
mutta kannattaa katsoa niitä kiviä. Vaikka maisemia onkin kivoja, mutta... Mä en tiedä mihin päin käännytään. Joo. Mitä? Joo. Joo. En mä tiedä. Älä lopeta melomista. Niin mä huomasin jo, kun sä lopetit melomisen kesken kaiken. Okei. Oho. Mitä ne oli ne uudet ohjeet? Okei. Ei noin päin. Rantaa vaan, ota se naru ja... Saatko, älä vedä sieltä. Saatko pidetty kiinni siinä? En mä tiedä, pitäisikö koira viedä. Okei, ota talte. Missähän mun mela on? Ei mitään tietoa. Ehkä. Ootapa vähän aikaa. No niin, näin siinä sitten kävi tuota koskenlaskussa, että kiveenhän sitä törmättiin tietenkin kylki edellä ja kanotti nurin täyteen vettä. Tuolla se näkyy toi kivi tuolla. Joo, kanotti täyteen vettä ja sinne nurin varustemenetyksiä tuli nyt ainakin 2 kenttäpulloa hävisi ja mikä pahinta, niin toinen mela pääsi karkuun. Et me ollaan nyt yhden melan varassa sitten. Joo, reppu oli täysin litimärkä. Tietenkin meillä oli koko kanotti aivan täys vettä. Toi sininen tynnyri oli se oli pitänyt hyvin vedet sisällä ja mulla toi valkoinen toi tynnyri tossa. Niin oli myöskin pysynyt vaihtovaatteet kuivina, mutta käytännössä kaikki muut on märkänä. Makupussi oli tommosessa Ortliipin 59 litran kuivapussissa rullattuna. Niin sinne oli päässyt vettä, siitä tulee niin kova vedenpaine tosta
tuosta kun se täyttyy tuossa kovassa virrassa tuo kanootti siitä. Joo, molemmat kenttäpullot hävis. Ne on jossakin tuolla joen pohjassa. Mutta kamera säilyy ehjänä. Puhelin säilyy kuivana. Nyt vielä sen verran tuossa mulla on noin vara-akut, nuo Makitan vara-akut tuossa. Oli tommosessa kaasunaamari pussissa ne oli. Se oli se pussi ihan täynnä vettä. Vettä ja mä kävin tuolla kattelemassa tuo edessäpäin. Nyt kävelin tonne joku vajaa kilometrin verran ja kattelin sitä melaa, mutta tää virtaus on niin kova, että se on mennyt varmasti johonkin tonne pidemmälle. Todennäköisesti kyllä löytyy vielä. Tästä meni muutama meloja vielä ohi, niin ne sanoi, että ne kattelee, jos näkyy. Ja toi puumela niin erottuu hyvin tuolta ja toi ainakin kun kokeilin tossa, niin pysyy niin hyvin pinnalla, että se kyllä pitäisi kaiken järjen mukaan löytyy. Joo, mä kävin kiikareella kattelemassa, kävelin tonne ja nyt täytyy vähän miettiä sitten noita koskia, että kun joutuu yhdellä melalla sitten melomaan, niin pitää katsoa vähän, että uitellaanko sitten noita pahimpia koskipaikkoja niin kauan kuin se kadonnut mela löytyy, jos löytyy. Mut joo, ei kai siinä. Kuivatellaan vähän aikaa varusteita ja lähdetään sitten taas menee eteenpäin. Niin kyllä tää tästä vielä. Tästä vielä muuttuu iloksi taas. Tai iloahan tää on ollutkin koko ajan, mutta kyllä se aina vähän luo semmoista jännitettä tähän reissuun, kun kanotti menee nurin tuolla. Niin. Mut joo, katsotaan, säästellään vähän akkuu tässä, niin katsotaan miten jatketaan tästä. Tossa on muuten kenttä. Mela saattaa olla kyllä vielä pidemmälle paljonkin. Onko siellä meidän mela? Melamme! Mela! Ja myöskin limupullo. Kaikki tallessa. Ihanaa. Täällähän on vaikka mitä ensiapulaukkua ja maku. Sheikki terästuotteet. Oh. Toivottavasti siinä ei ole kive. Tuosta välistä vaikka. Varmaan tuosta, mutta mennään suvanaa vaan. Joo. Pitääks mennä toi iso kivi tuolla pitkällä, niin kummat puolet? Okei. Okay.
Joo. Eikö siinä on kivi tossa, ei keritä enää. Toivottavasti siinä ei oo kivä. Häh? Mennäänkö vielä tuolta lähempää kallioove? Onks suora? Ei. Nyt mä enkä näe kyllä yhtään kiviä tuolla. Joo. Ja vieläkin joo. Sit mentiin, kovaa! Hyvä! Koira on aivan paniikissa tuolla. Tähän alkaa sujumaan kohta. Mennäänkö tuolta vasemman kautta tuota kiveä? Tuosta välistä. Oi, varovasti. Monetkohan kuset koiralla on tuolla. Ei se huolta huomaa tuossa edessä kuitenkaan. Pitäisikö meidän katsoa ne tuolla seuraavaan koskeen käydä kohta? Joo. Täällä on kovaa vaan. Tuo kuulostaa vähän isommalta kyllä. Tule vaan, Deisi, tule. Tule vaan. Ei se mitään, kyllä muakin vähän jännittää. Mitä noin paljon vettä tuolta, jos on varmaan vähän kauko. Mulla ainakin tuli monta kertaa yli laitoja, että mä poistan jää vaan. Pois. Haluatko taas välillä kuivalle maalle?
No niin, oli ihan melkoinen päivä. Siinä alkaa leiri ole pystyssä ja kamat on siellä ympärinsä kuivatuksessa. Joten kävikö Daisykin vähän kanotilla ja vähän uimassakin? Taisi vähän jännittää. Jännittikö Daisyä vähän? Tuuko se vielä veneeseen tai kanottiin? No niin, siinä näkyy nyt kanotissa sitten ensimmäisen päivän jälkiä, niin melkoisesti on tullut osumia ja tuossa on keskellä nyt tommonen melko pahan näköinen ja iso painauma. Tuskinpa se nyt menoa haittaa, mutta pitää vähän ottaa tarkemmin noita paikkoja tuolla. No niin, ihmiset. Siinä on nyt sitten kosken tynkää huomiselle päivälle. Menee tuosta ja tuosta pitäisi keskeltä mennä oikeastaan siitä, missä näkyy noita vaahtopäitä, niin siitä pitäisi tempasta alas sitten kanotilla. Voipi olla, että saattaa kanotti hörpätä melko lailla vettä, on sen verran kova virtaus tuossa kohtaa, mutta katsotaan. Mut joo, tämmönen on tää saarnaköngäs. Vähän hurjaltahan se näin tietysti näyttää. Pitäisköhän tuo kuitenkin uittaa narulla tuosta ohitte, ettei rikota kanottia heti ensimmäisenä. Niin, itse asiassa ensimmäisellä kartalla, että ollaan vielä ensimmäisellä kartalla menossa. Meillä on 6 karttaa tulostettu tuo melottava pätkä, niin nyt ollaan vielä ensimmäisen kartan ihan loppupää. Mut joo, komeet on paikat täällä kyllä. Viimeisen päälle jylhät maisemat. Nyt on sen verran tuulee tässä, että ei ole hyttysiä ja parmatkin on melko lailla vähentynyt. Niitä oli päivällä aivan älyttömästi niitä parmoja, vaikka meni tuolla kanootilla tuolla joella, niin parmoja pyöri kyllä niin paljon, että jalat on aivan syöty. Joo, tuolla itse asiassa tuossa on noita hiiden kirnujakin tullut. Saattaa olla, että niitä on tuolla toisella rannallakin, mutta ainakin tuossa niitä näkyy. Katsotaan vähän sinne päin vielä. Tuolla voidaan käydä kohta vähän katsomassa tarkemmin. Niin. Joo, tossahan näkyy noita hiiden kirnuja. Siinä on tommonen vähän pienempi vieressä ja tossa on oikein tommonen jättilaaja. Olikos täällä muualla vielä niitä? Tuolla on muutama tommonen pienempi ja tossa. No tässähän niitä on kans aika makeet kyllä tommoset kourut on vesi syönyt tohon. Joo. Tämmöset on meillä maisemat täällä. Kyllä näissä maisemissa kelpaa touhuta. Siinä näkyy sitä kosken. Oho, perkele, mennä kaatuu. Onpa se liukas tuo. Siinä näkyy vähän sitä kosken
kohinaa. Jotenkin tekisi mieli mennä käymään tuolla saarekkeella, mutta mä en tiedä perhana pääseeköhän tuosta oikein hyvin sinne. Sen verran kova toi virta, että se saattaa viedä tuossa ukon mennessään. Joo, siellä se koski pauha. Melkoisesti. Nyt sitä on. Sitten käy illaksi. Koira nukkuu tuolla. Tuolla noin. No sille takin sinne. Vähän lämmikkeeksi. No hyvä nukkua siellä. Huomenta. Ensimmäinen aamu täällä joen varressa. Kello on 20:09. Aurinko paistaa taas kirkkaalta taivaalta. Alkaa tuo aamukaste tai yökaste kuivumaan tästä ihan hyvää vauhtia. Onko Daisy nukkunut hyvin? Onko? Onko Daisyllä ollut raskasta? Niin. Onko ollut raskasta? Voi. Niin. Vieläkö sitä unta riittää Daisylle? Niin. Joo, eli yhdestä irtohihnasta ja vaellussauvosta niin saa tehtyä tämmösen telineen paidan kuivatukselle, tai tässä tapauksessa hupparin kuivatukselle. Niin tuota, kuivaa varmasti nopeammin tässä. Se kuivaa nyt siellä, niin lähdetään tuohon Iltapala kuin aamupala hommiin tässä. Evästynnyri on tuolla. Joo, ei mulla kyllä. Onko sulla? Ei. Daisy. Tänne. Kaikki samalla autosella. Puurot ja kananmunat.
Mulla olisi ollut itse asiassa vielä semmonen peitto tai semmoista kiisseliä. Tai meillä on yksi pussi joka aamu. Onpa hyvä, lipsahti vähän suolaa paljon. Mun puuros täytyy maistuukin suolaseen. Mitä sokeri? No mä en oikein sokerit. Niin... En mäkäs, mieluummin suolaa kyllä. Että... Se muuten, sehän ei maistu meillekään. Täytyy ruveta pikkuhiljaa kasaalle ja kantaa sit tonne. Sitten me täytyy vaihtaa tää. Mä vaikutin, mitä mä tekisin noille kananmunille, kun olisi hyvä olla kovan sisällä. Mutta mä haluan niitä meidän makuupussien kanssa kyllä. Vai pitäisikö me yrittää vaan pakkaa ne makuupussit paremmin? Noihin. On siinä aika homma ja sitten jos noikin kastuu. Ja... Oikealle. Eikö meidän vasemmalle pitänyt mennä? No, se näkyy tuosta puolueesta jo. Aa, niin joo. Tästäkö suoraan? Voidaan sitten kääntää vasemmalle. Joo, me elos siitä vasemmalta. No niin, lähdet menemään sinne. Ja voisit yrittää päästä sinne terävän kiven kohdalleen. Joo, hyvin meni. Nyt pääsette tonne. Vaihdetaan. Häh? Joo, eikö jonkun kato, täytyy olla tässä se päättäjä. Työjohtaja. Taasko sä menit uimaan vai? Sähän sanoit, että tää voi mennä ilman vaatteita uimaan. Tää on kyllä ehkä jopa jossain määrin mukavempaa kuin toi melominen noissa koskissa. Tääkin on kyllä haastavaa, täytyy sanoa. Ja Daisykin varmaan nauttii tästä tyylistä enemmän. Mä luulen, pitäisikö me laittaa Daisy tonne kyyttiin? Siedätys. Joo, ai se kämppä. Okei. Se itse asiassa tossa taitaa näkyä, eikö hetkinen, ei olekaan. Se motti alkaa heti siitä. Joo. Saatko?
on kyllä hävi ääni tohon veden juttuun ihan kokonaan. En mä kuulu yhtään, ei mitään kuulu. Ei edes mitään huutoa. Mä ihan huusin, silloin kun mä näytin näin, niin vähän ennen kuin mä sitä huusin. Joo. Ruikanrannan viimeiset elinkautiset. Suurista kultasavotoista jäljelle ne jääneet kämpät ovat myöhemmin saaneet yksinäiset asukkaat. Viimeinen Ruikan mutkassa pysyvästi asunut kullankaivaja oli Unto Koivunen, joka tuli kultamaille 1936 ja kuoli Inarin kultakodissa 27.11.2001. Unto asui vanhassa Ruikan mutkan mökissä vuodesta 1975 lähtien. Viereen hän rakensi itselleen uuden alkuperäistä erämaan rakennustyyliä noudattelevan kultakämpän, joka paloi talvella 1995. Unto oli elänyt monivaiheisen elämän merimiehenä, talvisodan Petsamossa, lentokonetehtaassa ja metsätöissä Yhdysvalloissa ja kauppapuutarhuna Ivalossa. Loppuelämänsä hän etsi polun varrelle peittelemänsä platinakimpaletta, jonka hän oli päättänyt noutaa takanpankolle, jossa saisi itselleen talon. Oma talo ja kauppapuutarhat syntyivät 1960-luvulla, ja Unto lähti noutamaan aarrettaan polun varrelta puolisen kilometriä kultalasta alavirtaan. Platinakimpale oli kadonnut. Myöhemmin katosi myös perhe, talo ja kauppapuutarha. Näyttäisi olevan savusauna. Unto palasi Ivalojoelle, jonne hän jäi elinkautiseksi ja lajinsa viimeiseksi. Oi oi. Ruokatauko on pidetty. Nyt vähän kahvia päälle ja sit lähdetään jatkamaan melomista kohti seuraavaa koskea. Käytiin tuolla rinteessä tosiaan, tehtiin siellä tommonen pikaruoka. Ruoka keiteltiin, vähän jauhelihaa ja kohan Italian patava, Meksikon patava, mitähän mahtoo olla. Niin. Mut lähdetään jatkamaan tästä tosiaan matkaa. Kattokaahan nyt ihmiset, minkälaiset maisemat täällä on. Tuolta alkaa sitten seuraava koski.
Huomenta. Joo, se nukutti hyvin aamu. Aamu asti. Koski pauhaa siellä. Ja taas kerran, niin aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Ei pilve. Häivänä. Tää on ollut oikeastaan... tämän reissun koko ajan vakio sää, mutta toivottavasti että pysyy loppuun asti. Oliko nämä makkarat tota? Okei. Okay. Joo, aamupalaksi. Kahvia ja makkaraa täällä Kultalassa. Tää on muuten hieno tila tää. Tuolla on tuo museoalue tuolla taustalla. Niin täytyy käydä vähän kiertelemässä tarkemmin tuolla paikkoja. Joo, kohta pitäisi ruveta taas purkamaan majoitetta ja muutenkin tavaroita kasaan ja ruveta lähtemään pikkuhiljaa taas melomaan. Nyt kun on aamupala kuitenkin tähän väliin. Jaksaa taas rymytä tuolla vesillä. Joo, tässä onkin viime yön leiripaikka. Pitäisi ruveta purkamaan majoitetta pois. Saavuttiin tänne eilen illalla myöhään ja siinä sitten iltapalat ja majoitteen kasaukset ja oltiin. 10:50 taisin päästä nukkumaan. Että nyt taitaa kello olla lähempänä 9, niin ruvetaan pistää kamppeita kasaan tästä. Tuossa rakennuksessa oli nuo sillankorjaajat yöpymässä äsken kävivät tuossa jutulla. Ja heillä on tiukka aikataulu sillan korjauksen valmistumisen suhteen. Remontti valmistuu sitten, kun se on valmis. Tuo kuuluu vissiin tuokin rakennus tähän museoalueeseen, mutta siellä on kai reilusti yöpymispaikkoja. Se on itse asiassa semmoinen varaustupa kanssa, että ton voi vuokrata tai varata, että näin kertoivat he. Täältä löytyy sitten, kun lähdetään tuosta rannasta tullaan ylös mäkeä, niin lähdetään oikealle heti polkua, niin täällä on sitten varaustupa ja autiotupa. Ne on tuossa samassa rakennuksessa, niin on omat oviaukot. Ja. Tuolla on sitten tulipaikka, oikein viihtyisen näköinen, pöydät ja kaikki. Ja tuolta löytyy sitten, on tuota puuliiteri ja saattaa WC:kin olla siellä jossakin päin. Tää on kyllä hieno paikka. Täällähän on nykyään Mettähallitushan tuo tänne säkeissä klapit, että on kyllä kuivaa puuta näissä paikoissa. Joo, tuossa on... juomavettä saa 40 metriä, kun menee tonne päin. Niin siellä saattaa olla joko kaivo tai sitten lähde. No joo, tässä on nyt se ruoka, kun juomavesi. Piste, nuoli näyttää tohon, eli tää tulee suoraan lähteestä tää vesi. Niin kuin näkyy, niin on kyllä todella kirkasta vettä. Ja tässä on sitten nämä autiotuvan ja vuokratuvan oviaukot. Tai sisäänkäynnit oikeastaan enemmänkin. Käydäänpä vilkaisemassa tuota autiotupaa, miltä se näyttää. Siinä on näköjään sänkyjä ja pöytä ja keittovehkeet löytyy sieltä. Kammiini on siinä. Tämähän on oikein hyvin varusteltu tupa kyllä. Mikäs tässä on istuskella? Ilta, sinun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 makuupaikat täällä. Ja kuivatukseen on kätevät tuommoiset sitten tuolla ylhäällä.
Palovarotin on pois käytöstä. Se olisi ehkä ihan hyvä olla kyllä paikalla. Tässä lukee sitten tervetuliaisteksti. Joo. Tässä taitaa olla nyt tämä niin sanottu päärakennus. Niin. Käydään vähän katsomassa, miltä tämä näyttää sisältä. Oho. Tämähän on komea paikka. Täällä on huone. Onpa tosiaan avaraa ja tilavaa täällä. Joo, hieno on paikka. Siinä on näköjään kellari. Sisälle sinne ei oikein enää pääse ja voi olla, ettei ole tarkoituskaan päästä. Että antaa olla kellari siinä rauhassa. Mikäs se tämä mahtaa sitten olla? Oho. Tämähän on leipomo. On se vaan hienon näköinen paikka tämäkin. Tää on aika matala. Matala, tuolla on tommonen iso uuni. Uuni tuolla perällä ja tää on hauska tää lattia tämmönen. Näkyy nuo kirveen jäljet tuossa varmaan. Joo, tämä on hieno paikka kans. Viileä on näissä sisällä. Sehän näissä on mukava. No niin, täällä sitä ollaan. Ivalojoella. Tuolla taustalla näkyy, tuolla kohtaa suurin piirtein, niin näkyy tuo riippusilta, mitä ne tällä hetkellä korjailee. Ja. Täällä tosiaan sitten seuraava koski odottaa tuolla, näkyy tossa. Mikähän mahtoi olla kosken nimi? Nyt en muista ulkoa. Se tulee, laitetaan se tohon johonkin tekstiksi lukemaan, kun mä tarkistan se. Mut joo. Täällä sitä ollaan. Nyt tää on kolmas yö, ollaan nyt oltu täällä ja reissun päällä. Ja pikkusen vähemmän ollaan päästy eteenpäin tätä jokea, mitä on ollut suunnitelma. Sen alun kömmähdyksen jälkeen, että meillä meni käytännössä yksi puolikas päivä siinä, kun kuivateltiin varusteita ja tuppas melkein kastumaan kaikki enemmän tai vähemmän. Mut onneksi on ollut näin hyvät säät, että täällä on kuivunut kyllä kamat aika haipakkaa. Ei ole sääskiä ollut, juurika parmoja on ollut. Välillä aika paljon haitoille, mutta pääosin on ollut kyllä olosuhteet on ollut kyllä viimeisen päälle. Ja mikäs näitä maisemia, kun kattelee tuolla, niin. Eihän näistä voi valittaa. On kyllä hieno paikka, täytyy sanoa. Ne meni tuolla lopussa niin ihan tuonne oikeaan reunaan. Onko hyvä linja? Ei kuule, kovempi. Joo. Kovempaa. Ai. Hyvin menee.
Oi oi, mikä kivi oli siinä. Oi. Siinä on kivi edessä. Vieläkin. Okei. Kato eteenpäin. Tää mennään aika hyvässä linjassa. Mites tosta? Siitäkö? Leikataanko oikealle? Älä! Hyvin meni. Siinä on kivi. Ei päästä paljon. Olipa kiva. Oli kyllä taas semmosia kiviä siinä, että... No niin, seuraava levähdyspaikka. Tuolla näkyy kosket, mitkä on jo tultu, ja seuraavat on tuolla. Ai mitä meillä on, ruokana vai? Niin, mitä syödään? Pasta formaggio, cheese and herbs. Oho. Tämä on nyt kansainvälistä, vähän hyttysillä maustettua. Ja jauheliha. Niin, ja jauheliha. Tää on muuten se teltta sauna. Voiko olla? Älä viesti, että siellä on koirani.
No niin, nyt tultiin tänne Ritakosken vuokratuvalle kautta autiotuvalle. Katsotaan tätä autiotupaa, että minkälainen. Jaha. Tämmönen mökki. Tää on siis Ritakosken autiotupa. Ja. Täällä on näköjään sänkyjä löytyy tosta. Tuossa on pari kappaletta sänkyjä. Sitten on pöytä. Tuossa on pari kappaletta sänkyjä. Eli 4 laveria. Itse asiassa tuolla on vielä 5:skin tuolla nurkassa. Noin, ja sitten on vielä noin normaali keittovehkeet, kaasuliedet ynnä muut. Ja tuolla nurkassa sitten tuo jotulin kammiini on lyöty tonne takkaa sisälle, niin kuin aika monessa näissä on laitettu. Joo, täällä on hyvät kuivatussysteemit ja näkyypä olevan tuolla vielä kaiken lisäksi tikkataulukin. Joo, tämmönen on Ritakosken autiotupa. Siinä on jollain tullut niin kiire lähtö, että on jäänyt tetsoni tuohon naula. No niin, nyt on käyty vähän pesulla. Pesulla sitten. Tuolla joessa on taas niin puhdas olo ja puhdas ja raikas olo. Ja kohta tulee vielä ruokaakin. Ja tuosta voisi ottaa pikkusen neuvoa antava niin sanotusti. On hyvä. Ja pitääkö sitä vähän hämmentää tuota, niin ei pääse ihan palaamaan. Tänään taisi ollakin ruokana tikkamasala kaurajyvillä. Vai kaurariisiä vai mitä tää onko? Ja sit jauhelihaa siellä lisänä. Joo, tässä näkyy tätä Ritakosken ympäristöä. Siellä on puuliiteriä ja tuvat on tuolla. Vessat näyttää olevan tuolla vähän pidemmällä tonne päin. Oho. Saaressa. Niin mistä lähdetään? Siis täältä Ritakoskelta lähdetään. Joo. Tulemaan. Olisi jossain tässä yötä. Mutta tarvitaanko me se kahden yön pysähdys? Ei välttämättä tarvita. Mutta se olisi vaan kiva. Jaha, käydään katsomassa mikä tämä on. Mikä rakennus tämä oikein on. Siinä lukee Ritakosken info näköjään. Oho. Täällähän on värkit. Ja systeemit. Mitähän nämä on? Näyttäisi niin kuin olisi joku kauhaja. Onkohan nämä jotain maatalouteen liittyvää vai kullahuhduntaa vai mihin? Mihin lie? Veikkaisin kyllä, että kullahuuhduntaan liittyviä juttuja. No niin, nyt on aika lähteä päiväretkelemään tuonne metsikköön. Täällä sitä taas mennään. Taas mennään täällä
metsän siimeksessä. Mitä Daisy löytää sieltä? Mitä? Mitä löytyy? Varovasti. Tule tänne, Daisy, mennä. Tule. Mikäs raunio siellä? Kurkihirsi on maassa. Tuo hirsitalo on painunut loppuun asti. Täällä Ritakoskellahan on tämmönen telttasaunakin olemassa. Siellä on saunan lauteet ja kiuos on tommonen kivipesä ja tonne alle ilmeisesti laitetaan tulet sitten. Ja sit kun ollaan saatu poltettua kivet lämpöiseksi niin, tai kuumaksi, sen jälkeen viritetään pressut tohon päälle. Ne oli mun mielestä, pressut oli tuolla puuliiterissä. Ne siihen päälle ja sitten lauteelle istumaan ja löylyä. Löylyä kiukaaseen, niin pitäisi tulla hyvät löylyt. Tää on aika hauska. Hauska lisä kyllä tänne Ivalojoen varteen Ritakoskelle. Täällä on tosiaan tuli tommonen 6 hengen porukka kajakeella tänne Ritakoskelle tänään tossa iltapäivällä ja nuorta porukkaa, kalamiehiä tuntuvat olevan, niin täältähän löytyy aarteita. Mistäs tämmönen on ilmestynyt tänne rantavesi? No niin, alkaa ole iltapala-aika ja siellä on tuo kalamiehet on vielä yrittämässä saalista. Ja tuolla näkyy sitten taustalla tuo telttasaunan lämmitys sekä pystytys, että ne vetää nyt pressuja sinne saunan päälle, että kivet rupeaa olemaan sen verran lämpöisiä, että alkaa löylyä saamaan jo. Mut joo, tuolla taustalla alkaa kohta. Oho, pahoittelut. Mennään mennä toi näkkäri tai mikäli leipäni niin vähän väärää kurkkuun, niin vähän kuivaan. Alkaa iltapala touhut ja sitten ruvetaan suunnittelemaan nukkumaan menoa. Huomenta vaan. Tässähän sitä aamu on jo heräilty ja tuossa näkyy toi jokivene ja tuo moottori. Siinä on näköjään toi potkuri suojattu tolleen tommosella teräskehikolla. On se jonkun kerran kiviin näköjään ottanut tuo. Tuommosella ne menee ihan hyvin tästäkin ylöspäin näitä koskia. Että ei mitään ongelmaa. Nyt siitä pitäisi ruveta aamutoimiin tässä ja sitten sen jälkeen ruvetaan pakkaamaan kamoja kasaan ja lähdetään melomaan kohti Toloskoskea ja sinne päin. Että pitäisi olla matkaa semmonen 16 kilsaa varmaan tästä Ritakoskelta.
Kaikki muut nukkuu vielä. Kello on varmaan, olisiko 9. Tässä sitä nyt aamu palaa vähän. Oi perhana tuo vedenkeitin. Eikö tuo veden puhdisti. Sehän valuttelee yli. Taas tuolta tuo. Joo, tuo meinaa aina tuo veden puhdisti unohtua, kun sillä laittaa pullon täyttymään ja lähtee touhuun jotain muuta, niin se meinaa aina unohtua, sitten se valuttelee yli sieltä. Että meillähän on vedenpuhdistimena on toi täällä reissussa mukana, niin mä voin tosta näyttää. Se on tämmönen MSR:n 4-litrainen Autoflow Mountain Safety Research. No mikä tuo nyt onka. Niin tota, ihan hyvä puhdistin kyllä. Vähän se on hidas alkuun aina, että saa sen veden juoksemaan tuolta. Se vettyy tarpeeksi tuo suoratie ja noin poispäin, mutta tosiaan kun tuohon laittaa aina sitten pullon täyttymään ja lähtee touhuun muuta, niin se unohtuu siihen ja vuotaa sitten yli sen mitä vuotaa, ei sillä mitään väliä on. Nyt tultiinkin tänne Louhiojalle. Täällä on tulipaikka ja mitä muuta täällä on, katsotaan. Jaha, siihen on tehty tommonen rakennelma. En tiedä, onko toi, saaks tohon kamoja kuivumaan vai sääsuoja vai mitähän varten toi. Aika hieno paikka tämäkin. Sekajätettä voi laittaa tuonne, jos ei kehtaa viedä niitä pois. Kiitos Metsähallitus, siihen on joku maalannut hienon tommosen kuva. Joo, ei mitään, kyllä Metsähallitusta täytyy kiittää näistä upeista puitteista, mitä täällä on. Tuolla on tommonen purovirtaa metsän siimeksessä. Tuolta sitä laskettiin kanootilla tuolta oikealta puolelta ihan rivakkaa vauhtia tuli. Joo, en mä yritä olla kääntänyt. Mä haluun vaan olla mahdollisimman oikealla tuolla kivissä. Näyttäisikö hyvältä? Hyvä. Onkohan tossa kivi muuten? Mennään varmaan tosta, joo. Siinä on varmaan hyvä linja. Hyvä. Hyvin menee. Kovempaa ääntä. Joo, pääse. Hyvä. Hyvin menee. Nyt lähdetään oikealle. Kartta lähti lentoon. Ei auta mitään. Ei pääse. Kierretäänkö tuo kivi vielä vai? Ei varmaan tarvi. Häh? Okei. Okay. Joo, emme tarvita päästä enää tuon. Joo, kun melot vaan kovempaa silloin. No, hyvä. Hyvin meni ainakin ensimmäinen. Tosi hyvin.
Mennäänkö toi oikeat puolet? Menee hyvin. Nyt mä näkisin varmaan, että tosta suoraan aika liikin. Vai mitä oot mieltä? Se on tossa reunalla, Daisy. Daisy, alas! Alas, istu! No ei se siitä putoo mihinkään. Sitten ohjeita kovaa ääneen. Joo. Hyvä. Joo. Kaadetaan tuo kivi tosta välissä. Hyvin menee. Miltä näyttää linja vai mennäänkö lähemmäksi rantaa? Pikkusen voi mennä lähemmäksi rantaa. Joo. Kierretäänkö me noin kaksi kiveä tossa, niin kummat puolet? Vai kaksi kiveä, no vierekkäin. Niin. No, oikealta. Joo. Eikö hetki, joo. Ei päästä enää oikealta. Joo. Mennäänkö toi seuraava kivi nyt noka edessä, niin kummalta puolelta? Vasemmalta. Selvä. Hyvin menee. Sitten mennäänkö enemmän oikealle? Mitäs siinä linjalla? Kierretäänkö me noin kivet tuolta välistä vai? Mitä? Kato pit... Oh. Okei, okay. Selvä. Joo. Oh-oh. Mennään tosta välistä noin. Voi voi. Joo. Meillä on vaan. Älä väännä tuo. Meillä on. Mitäs linja näyttää? Tuosta isosta kivestä vai? Jos päästään sen isosta kivestä, vaan. Okei. Okay. Kyllä mä luulen, että me päästään varmaan, mutta täytyy täy... Joo. Ihan hyvin varmaan menee siitä. Muista, että piti pysyä aika oikealla sitten. Olisiko siinä hyvä linja? Hyvä. Älä ota reunut kiinni. Meillä on melo kovaa. Temppu kovaa. Hyvin menee. Meillä on vaan kovaa. Älä ota reunoista kiinni. Hyvin menee. Tosi hyvin. Kovasti vaan. Hyvä. Hyvä. Hyvin menee. Älä, älä. Nyt käännetään vaan nokka suoraan. Joo. Joo, nyt älä heiluta hirveästi. Meillä on aika paljon vettä täällä. Vähän mä joudun kyllä vielä keskittymään tuohon, että sä tarraat käsillä. Sulla menee vaistomaisesti vaan vissiin. Mulle ei tulisi mieleenkään, että mä päästäisin
irti ja lopettaisin ohjaamisen ja melomisen, niin... Koska silloinhan... Niin... Siitäkin pääsee eroon, kun tarpeeksi vaan menee. Oletko se semmonen panikoija muutenkin vähän? Mutta tää varmaan tekee hyvää sille. Niin. No niin, nyt on rantauduttu Ivalojoelta viimeisen kerran tänne Lappispolan veneenlaskupaikalle. Ruvetaan purkamaan kanotista kamoja pois ja soitellaan taksi tuosta hakemaan, että päästään auton luokse ja sitten ruvetaan pakkaamaan kamoja autoon. Se alkaa olla reissu siinä. Kivaa oli. Löysikö Daisy kaveri? Niin. Häh? En ottanut muuta. Ne on varmaan siellä tynnyrissä. Ne on siellä tynnyrissä. Olisiko se edes menossa leikkimään vähän? En mä päästä sua sinne. Se tulee oikeesti sua päälle. Olipa hyvä, ettei menty sinne uimarannalle. Oli. En ole nimittäin käynyt täällä koskaan kyllä. En mä. Just on hyvä paikka, niin tuodaan joskus lapset. Tykkään noista justiin noista saluunajutusti tommosista. Niin. Mä näyttän, jos saadaan kaikki paistet tuolla paistetaan. No niin, nyt sitä ollaankin sitten täällä, tällä kertaa täällä Tankavaaralla kultakaivoksella. Tai mikä kultakaivos tää nyt, kultalla tää nyt onka. Ei kultalla vaan tuo. Joku kuitenkin. Täällä on majoitus, on tällä kertaa teltta. Ja se on lyöty tänne metsän keskelle. Kanotti ja auto on tuossa ja riippari on tossa. Joo, tää majoitehan tosiaan on tää havu 4 puolikas. Mä oon tästä tykännyt kyllä. Tää on yhdelle hengelle saa kamat hyvin tonne sisälle. Ja sitten tässä on tää hyttysverkko vielä värkättynä. Ja ihan vaan pressu tuolla maavaatteena.
Sitten on toi Inttimallin makuualusta ja makuupussina on nyt otettu varman päälle tänne lähtiessä niin Savotta Jukoni. Niin tarkenee varmasti, vaikka menis vähän viileämmäksi keli. Mm-hmm.